Minkä takia jotkut ihmiset ovat kiinnostuneet pornografiasta? Minä olen tutkinut asiaa laajasti ja tullut siihen tulokseen, että nämä ihmisparat kaipaavat lämpimiä, molemmin puolin tyydyttäviä ihmissuhteita. No millainen on lämmin, molemmin puolin tyydyttävä ihmissuhde? Voin piirtää siitä kuvan. Se on ikään kuin sähkölampu. Niitä on eri kokoisia, eri tyyppisiä, eri tehojakin. Mutta kaikille niille on yhteistä yksi asia. Se on hehkulanka. Se hihkuu sitä kirkkaammin ja kuumemmin kuin lamppu, eli suhde on uusi. Ajan mittaan se hieman himmenee ja rauhoittuu. Mutta se on koko lampun sydän. Ja ilman sitä ei lamppu luo elämään valo. No mitä on sitten pornografia? Se on ikään kuin tämä lamppu toisinpäin käynyt. No minkä takia ihmiset haluavat katsella tällaisia kuvia? Olen tutkiskellut asiaa. Juuso! Täällä olen, kultaseni. Tuli jo sänkyyn! Ja sammuta se lamppu! Hyvä yö.